Täällä Hietaniemen uimarannalla on valmistautumassa 2 moottoroitujen varjoliittimien taitavaa lentäjää. Edessäni on Markku Laurikainen ja takanani tuolla lentoon valmistautuu Jekki Kettu. Tervetuloa. Kiitoksia. Meneillään on siis Suomen ilmailuliiton 100-vuotis tämmöinen juhlalento. Kyllä vain. Lennätte Hangosta Nuorgamiin tämmöisillä moottoroiduilla varjoliitimillä. Kyllä, näin on. Tämä on meillä tämmöinen viestiosuus. Ja aloitettiin 2 viikkoa sitten tuolta Hangosta ja nyt ollaan päästy tänne. Tämä keli on vähän mahdottanut meitä tänne. Täällä on ollut kovat tuulet, mutta tälle aamulla se lupasi meille. Se on kiva myötäisen tästä, niin lähdetään tuosta Helsingin yli sitten tuonne kohti itään ja sieltä sitten pikkuhiljaa Sipoota ja katsellaan siinä maisemia ja viedään viestikapulaa eteenpäin. Niin, totta. Tässä on viestikapula, joka etenee. Te ette lennä huvin vuoksi, vaan tällä on vähän syvempi merkitys tällä lennolla. Kertoisitko siitä? Kyllä vain. Eli tässä on Sylva ry meille antama viestikapula Tapsa Tapiri ja tuolta meidän kotisivujen kautta viestilento sillä 100 vuotta, niin sieltä löytyy sitten osoitteet, niin sieltä voi käydä Sylvalle lahjoittamassa, eli syöpälapsille ja heidän vanhemmilleen, niin sitten pientä avustusta, niin tässä on tämmöinen hyvä tekevä osuus sitten kanssa, mutta toki tässä sitten myöskin meillä itsellämme, eli koitetaan saada 100-vuotisen Ilmailuliiton kunniaksi niin mahdollisimman monelle lentäjälle tämmöinen kiva positiivinen kokemus, eli tämä menee vähän itään, länteen, pohjoiseen ja toivotaan. Kuinka monta lentäjää on mukana? Meitä on noin 50. Se nyt sitten näkee siellä syksymällä, että mikä se lopputulos on, mutta tässä kohtaa sitä luokkaa. Eli kohtuullisen kattavasti Suomen lentäjiä ollaan saatu mukaan tähän hommaan. Ja Tapsa on kaikkien kyydissä mukana? Tapsa on jo kaikkien kyydissä mukana, niin se tässä just aina matkustaa jomman kumman kyydissä. Ja välillä mennään yksistään ja välillä on silleen, että on niin kuin toinen liitäjä mukana. Tämä on kivaa hommaa tehdä silleen noin niin kuin yhdessä, että siinä mielessä. Mutta yksinkin pääsee ilmaan? Yksin pääsee jo niin kuin ilmaan ja tietysti olosuhteiden pakosta aina välillä käydään yksinkin niin kuin lentämässä, kun alkaa siltä tuntuu, että nyt voisi vähän katsella tätä maailmaa vähän täältä toisesta vinkkelistä ja ottaa vaikka muutama valokuva siinä sivussa ja tälleen niin kuin näin, mutta meillä on puhelimet tuolla ylhäällä ja me voidaan olla toistemme kanssa yhteyksissä siinä, että lennääkö tonne vähän vasemmalle ja oikealle ja näin. Eli hyvin paljon tehdään kimpassa tätä hommaa. Minkälainen sää nyt on lentää silmään kohden katsoen, niin tämähän on aika ihana sää, mutta... Joo, tässä kohtaa aamulla aikaisin vielä, niin tämä ilma on niin kuin hyvin stabiili ja tämä ei liiku pahasti, eli sen takia me lennetään ja siellä lentää! Joo. Niin. Siitä lähti Jekki, eli Noin! Lennetään hyvin paljon aamulla aikaisin ja illalla myöhään, koska ilma ei silloin liiku, niin tämä on meille oikein hyvä keli. Ja tässä vaiheessa, kun me päästään vielä tuonne ylemmäksi, niin säätiedotus näyttää meille kivaa myötätuulta tuonne, mihin me ollaan menossa, niin päästään pikkusen pidemmälle, säästetään vähän polttoainetta ja lennetään hiukan hiljempaa. Ei tule niin pahaa ääntä, että tässä kun vähän kaasutellaan, niin tuosta aina jotain kuuluu tässä vaiheessa. Kuinka paljon voi säädellä tuota korkeutta ja muuta tuolla ylhäällä? Et siinä on moottori tuossa koneessa. Joo, nimenomaan kun me annetaan kaasua lisää, niin siinä kohtaa me mennään ylöspäin ja vähän koneiden mukaan niin kilometrin 2, jopa 3 päästään, mutta siellä ylhäällä lentäminen ei ole mitenkään mielekästä. Että yleensä me lennetään kohtuullisen matalalla, eli täällä kaupungin päällä niin se on 300 metriä ja sitten kun mennään tuonne vähän ulommassa ihmisistä, niin 150. Eli voi sanoa, että mitä alempana, niin sen kivempaa, koska meidän lentonopeus on kohtuullisen hidas, niin se maa vilistää ihan toisella tapaa sinne jalkojen alla, kun lennetään hiukan alempana, kuin että me lennettäisiin ylhäällä. Minkälainen maa Suomi on tämmöiselle riippulentäjälle? Että varmaan etelämässä vähän huonommin voi lentää pohjoisessa vapaasti. Joo, Suomi on oikein hyvä, koska meillä on hyvin paljon tämmöistä vapaata ilmatilaa. Me päästään täällä niin kuin menemään, että jossain Euroopan maissa, muun muassa Sveitsissä, tämä on kokonaan kielletty, että siellä on niin paljon muuta lentoliikennettä, mutta sitten tämä myöskin voi sanoa tuolla Sisä-Suomessa paljon suositumpaa kuin täällä, vaikka nyt täällä Helsingin alueella. Ihan sen takia, että siellä on nämä keliolosuhteet paljon positiivisemmat kuin meillä täällä. Meillä on täällä Helsingissäkin niin hyvin usein voimakkaat tuulet, että likikään aina ei pääse lentää, kun haluaisi. Eli jos haluaa lentää, niin pitää mennä silloin, kun on hyvä keli. Eli tänäänkin tänne sitten lähdettiin. Keliikkuna siltä näytti, että me saadaan Tapsaa eteenpäin tästä. Tapsaliitoon. Mites kuka tahansa ei varmasti voi lentää, tuohon tarvitaan? Joo, koulutus tähän näin. Ja tuossa on itse asiassa taustalla lentää yksi tämän alueen kouluttajista. Eli koulutus tähän näin, mikä on intensiivikoulutuksia, mitkä kestää vähän päälle viikon. Sitten voidaan mennä hiukan pidemmän kaavan mukaan, 1-2 kuukautta.
ja saadaan, niin kuin päästään kiinni tähän hommaan, että tiedetään missä mennään, eikä aiheuteta ennen kaikkea itselle mitään vahinkoja siinä, että koulutus on kaiken ajan tässä hommassa ja sitten sen jälkeen kun koulutus, niin sitten on taivas auki. Ja hieno tapa juhlistaa 100-vuotista Ilmailun liittoa ja ennen kaikkea hyvän asian puolesta, mutta mitä tuo korkealla liitely, niin mitä se ihmiselle antaa? Se antaa semmoisen visuaalisen tunteen siitä, että pääsee paikkoihin, missä kenties kukaan ei ole koskaan ollut. Ja kyllä tähän liittyy semmoinen pieni poikamainen jännitys aina siinä kohtaa, kun tuosta niin kuin lähtee. Tämä lähtö nimenomaan on semmoinen kaikista haastavin osuus. Eli sitten itse lentäminen on hyvinkin helppoa tuolla ylhäällä, että ei siinä ole sen kummallisempaa. Mutta ennen kaikkea pääsee näkemään sellaisia hienoja paikkoja ja hyvin usein sitten vielä oikein kivojen ihmisten kanssa. Ja sittenhän tähän voi yhdistää, toiset käy kilpailemassa. Itse mä tykkään tuosta valokuvaamisesta, pientä filmin tekemistä siinä, että kun sulla on joku motivaatio, käydä katsomassa joku paikka, lentää paikasta A paikkaan B. Mahdollisuudet on rajattomat. Kyllä, eli tällä kyseisellä laitteella, mikä tuolla takana on, niin silloin on käyty kaikki Pohjoismaat ja viimeksi oltiin Skotlannissa ja se voi pakata tuonne autotakaluukkuun ja lähteä sitten pellon laidalta ylös. Nyt mä vapautan sut liitämään ja siirrytään me tästä uutisiin. Kiitos. Kiitoksia.